Muumipeikko pikkumyy ja muumipappa esiintyy. Silloin laulu kutsukoon, tuijottelu tuokioon. Käy Muumilaaksoon, käy Muumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat. Pääset mukaan viidakkoon, taikapilvi karkeloon. Nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 ma. Ei aikakone rikki ole. Tarkistan vaan, että se on käyttökunnossa. Jaa. Iskuneiti, jos saisit lähteä aikakoneella ihan minne haluaisit, niin minkä aikakauden valitsisit? Luulen, että tahtoisin elää rokoko ajalla. Ai minkä takia? Asuisin kauniissa linnassa kukkien keskellä ja salissa pidettäisiin tanssiaiset ja komea prinssi tulisi. Ja sanoisi sinulle, kaunis neitto, teidän pitää aloittaa laihdutuskuuri. Älä viitsi. Hei Muumipeikko. Mitä sinä nyt? Erikoinen asu. Minä tahdon vanhaan hyvään villiin länteen. Jaa. Sinne, missä intiaanit ja kauboit tappelivat keskenään. Ja laskeva aurinko valoi laaksoihin aniliinin punaan. Ai te olette jo lähdössä. Mitä te siellä tekisitte? Minä tahtoisin löytää itsestäni miehen. Mitä sinä höriset? Onko se mies sitten kateissa? Hups! Tahdon nähdä, onko minusta mihinkään. On sinusta, mutta olet vielä keskenkasvuinen. Te ette ymmärrä ollenkaan. Muumipeikko haluaa olla voitokas yksinäinen ratsastaja. Miehiä ja naisia pyrkimässä länteen keikkuvissa vankkureissa yksin intiaaneja ja vaaroja vastaan. Se oli elämää. Me lähdemme villiin länteen. Juu! Nuuskamuikkunen, haluathan sinäkin tulla mukaan? Jaa, en oikeastaan. Nuuskamuikkunen ei halua matkustaa meidän kaikkien kanssa. Ei se niin ole. Nyt tarvitaan enää öljyä. Mamma, missä ompelukoneöljy on? Muumipappa on hurjan innoissaan. Oi hyvä tavaton, apua! Hei, mitä? Aikakone on poissa. Herranen aika, lapset ovat lähteneet yksin matkaan. Ja jättivät minut tänne. Vaikka minä juuri halusin villiin länteen. Tämähän on villilänsi. Näkemisen arvoista. Niin on, ei mitään. Voin tuntea jo leiritulien kutsuvan tuoksun. Minkä? Haisee ihan palaneelta. Tuolla näkyy savua. Ja ihmisiä. Ties vaikka ihan intiaaneja. Ovatko intiaanit vaarallisia? Mi on vaarallisempi. Mitä tarkoitat? Ei mitään. Katsokaa karjatilaa ja miten paljon lehmiä. Juu, minä olen karjapaimen. Kertainen vasikka. Hei heppaseni, liikkeelle siitä, hoboti, hoboti. Senkin typerä elukka, mikset sinä liiku? Hupsista. Pää on poissa.
tilalla on häntä. Tämä olikin perä. Liian iso sinulle. Oikealle karjapaimenelle mikään lehmä ei ole liian iso. Juu, kyllä lehmä aina kiinni saadaan. Hei, odota! Päästä irti köyden päästä! Muumipeikko! Enkä päästä, kun lopultakin sain Muumipeikko! lehmän kiinni. Minä tulen apuun! Ei, saa puskea, apua, Älkää apua! tulko tänne päin. Au. Mikä se oli? Niin mikä? Haha, senkin viheliäiset karjavarkaat, lakatkaa kiusaamasta lehmälaumaani. Te keikutte pian puun oksalla. Mekkää varkaita. Vai että keikutaan? Muumipeikko lopeta. Kaupoileikki saa jäädä toiseen kertaan. Hei, lauma on vauhkona! Haetaan! Voi kamala! Minä vihaan lehmiä. Niin minäkin. Painutaan sisään! Apua! Miehet taisivat mennä. Lauma vauhkoontui täysin. Ei se ainakaan ollut minun syyni. Meidän on parasta häipyä täältä heti. Anteeksi. Kaupunki! Minulla on nälkä ja jano. Haukataan jotain pientä. Mennään jo. Hei, eikös tämä näytä saluunalta? Ainakin sieltä tulee hyviä tuoksuja. Päivää. Hei, odottakaa minua. Au! Moi! Tarjoilija, se vanha tuttu kauboin erikoinen pannukakku. Ja juomaksi maitoa. Sama annos minullekin. Ja minulle. Maitoa ja pannukakkua. Hyvä, meillä on täällä enemmän lehmiä kuin ihmisiä niin, että maitoa varmasti riittää. Olemmeko me joskus tavanneet? Olemme ensi kertaa täällä. Tulimme juuri äsken. Todellako? Kyllä. Me haluamme ne annokset. Tulossa ovat. Sehän on... Miksi palvelu hidastelee? Onko teillä joitain ongelmia? Ei ole. Nyt tiedän, miksi hän näyttää niin tutulta. Hän on se etsintäkuulutettu karjavaras, kovin nuoren näköinen. Hei, mitä siellä kuhnitaan? Eikö täällä palvella ollenkaan? Juu, tullaan. He aikovat yllättää sinut, vaativat kassalippaan aseella uhaten. Kädet ylös tai siihen tapaan. Älä laske leikkiä. He menivät menojaan. Omituista. Mistä oikein kiikastaa? Älä minulta kysy. Seriffi, tule apuun, etsintäkuulutettu on täällä. Mitähän se tarkoittaa? Sitä, että poliisi etsii häntä. Lähdetään. Muumipeikko. Huono kuva muumipeikosta. Ikävä juttu. Lehmätouhu ei jäänyt ilman seurauksia. Voi kamala, mitä tehdään? Hirtetäänköhän meidät heti, jos me jäämme kiinni? Minua ei saa hirttää. Jotain pitää tehdä. Muumipeikko. Miten tästä selvitään? Liikkumatta! Ei saa ampua. Minä ainakin olen ihan viaton. Kurjat karjavarkaat, pidätän teidät! Minua ei saa tähdätä sillä pyssyllä. En vastaa seurauksista. Olemme syyttömiä. Sitähän ne karjavarkaat aina sanovat. Kamalan nuoria nämä ovat. Uskokaa meitä, se oli leikkiä. Me vain leikimme olevamme karjapaimenia. Se oli karjapaimen leikkiä.
Sheriff vielä kuuntele heitä! Rosvolla on edelleen ase. Ai ase! Mitä he tarkoittavat? Näytä se. Selvä. Tämä on leikki. Älä koske siihen! En. Oikea jästipää! Pankki on ryöstetty! Se oli Billy the Kid. Niinkö? Vai Billy the Kid? Kapatti. Oikea. Ai kuka? Jonain päivänä jäät kiinni! Saatpa nähdä! Nyt tai ei koskaan. Häivytään täältä. Tänne en tule ikinä. Ai kuinka kiehtova mies. Niiskuneiti, mitä sinä haaveilet? Meidän täytyy paeta. Odottakaa, minä olen rättiväsynyt. Joko ollaan tarpeeksi kaukana? En jaksa juosta. Olemme varmaan jo turvassa. Minkä takia minulle käy aina kalpaten? Kaikki on muumipeikon syytä. Miksi hänen piti yrittää ratsastaa lehmällä? Villilänsi sai hänet lumoihinsa. Yritä ymmärtää, Myy. Ymmärrys joutuu kovalle koetukselle. Antakaa anteeksi. Annetaan jo. Yritetään päästä äkkiä takaisin Muumilaaksoon. Hei, odottakaas, mihinkä me jätimme aikakoneen? Tuolta tulee joku. Sheriffi on lähtenyt meidän peräämme. Ei, en halua hirsipuuhun. Se joku ei tule kaupungista. Pankkiryöstäjä. Komea ryöstäjä. Niiskuneiti, nyt et kyllä taas innostu liikaa. Billy the Kid, jonka me näimme. Mitä kummaa hän mahtaa haluta meistä? Pääsitte kaikki pois kaupungista. Totta. Siitä saamme kiittää sinua. Ei kestä, kollega. Miksi ratsastit tänne? Kiinnosti nähdä, miten teidän kävi. Kuinka selvisitte? Vai niin? Mitä asiaa? Aurinko laskee kohta. Ei erämaahan voi jäädä yöksi. Tulkaa minun luokseni. Onko tämä kutsu? Me emme suostu gangsterin heiloiksi. Neiti kätenne. Otatko minut ratsaille? Niiskuneiti, me lähdemme Muumilaaksoon. No, nouse ratsaille. Niiskuneiti! Eivätkö toiset tulekaan? Tulevat, jos tahtovat. Niiskuneiti, odota! Senkin kova naama, minne viet niiskuneidin? Tuo hänet takaisin! Mistä on kysymys? Pankkiryöstäjä ratsasti niiskuneidin kanssa tiehensä. Se on hirveää. Lähdetään perään ennen kuin tulee pimeää. Juu. Ai jai, kevytkenkäinen hepsan keikka. Niiskuneiti. Minne pankkirosvo vei niiskuneidin? Muumipeikko, älä sure. Me löydämme hänet. Mitä jos emme? Me löydämme hänet. Minä tiedän, mutta silti. Mikä tuo on? Nipsu, mitä tarkoitat? Odottakaa, tulen heti. Waa! En usko silmiäni. Minä löysin kolikon. Pah, luulin, että löysit johtolangan niiskuneidin löytämiseksi. Jos tahdot kolikoita, niitä on lisää. Onko? Missä? Selkäsi takana. Eihän. Rahaa. Noin monta kolikkoa. Ja ne kaikki ovat minun. Vau, rahaa. Juu, noin paljon kolikoita. Aika merkillistä. Ja ne kaikki ovat minun. Aavistelen jotakin. Mahtaakohan Muumipeikko huomata? Joko väsyttää? Ei ollenkaan, ei. Olen upean auringonlaskun lumoissa. Niin, erämaa jatkuu silmän kantamattomiin. Auringonlasku tenhoaa joskus minutkin. Eihän voi olla kauhean paha. Nyt olemme perillä. Tuossa on kotini. Sehän on viehättävä. Olipa meillä päivä. Näillä kolikoilla pystyn ostamaan vaikka mitä. Idiootti, täällä ei ole mitään ostettavaa. Ei niin.
Nipsu, unohda rahat ja rupea nukkumaan. Tulee nälkäkin. Oh, Mikä se oli? Kojootti. Ihan kuin sillä olisi nälkä. Minua pelottaa. ei se sinua syö, olet liian ruma. Olenko? Älä pelkää. Minä vartioin. Mitähän niiskuneiti tekee parhaillaan? Toivon, ettei hänellä ole hätää. Romanttista ulvontaa. Sehän oli kojootti. Äänteletkö sinä samoin kuin olet vihainen? Älä ole typerä, en minä susi ole. Pelaan nyt vain. Mitäs sanot tästä? Että hyvä näin. Minulla on 4 ässää. Miten se on mahdollista? Miksi suutuit? En voi sietää tämmöistä! Ai, minä voitin. Sanoit, että et osaa pelata korttia, mutta osaat sittenkin vai mitä? Ai, sanoitko jotain? Pelataan vielä yksi erä. Eikä pelata. Rahani eivät riitä, vaikka ryöstäisin pankin joka päivä. Ai, alkaa odottaa. Sinä saat nukkua sängyssä, minä käyn kamarin sohvalle. Eikö tällä sitten ole vierasvuodetta? No ei todellakaan ole. Eikö sinulla käy ystäviä kylässä? Pah, ystäviä, kuka niitä kaipaa? Hyviä öitä. Hyvää yötä. Täällä on taas kolikko. Kuljemme varmaan oikeaan suuntaan. Minä en välitä nyt kolikoista. Haluan nukkua. Sen kun nukut minun puolestani, kojootit syövät sinut. Ei, odottakaa! Siinä se on. Billin piilopaikka. Löysittekö niiskuneidin? Shh, hiljempaa. Joko näitte niiskuneidin? Ei siellä ketään ole. Antakaa minun katsoa. Kuule myy, siellä ei ole mitään katsottavaa. Minä tahdon nähdä sen omin silmin. Billy. Mitä hän puuhailee? Niin. Mikä meteli? Päässä soi. Mennään hakemaan niiskuneiti. Oli ovelaa seurata meitä, tulkaapas lähemmäs. Tulimme hakemaan niiskuneidin. Päästä hänet pois. Vain minun kuolleen ruumiini yli senkin inisevä kerskuri. Täällä ei päde kuin voima, vain vahvat selviävät täällä hengissä. Voit ampua minut milloin vain, mutta oikea sankari taistelee silmästä silmään ja ottaa sen, minkä haluaa. Minä väistyn syrjemmälle ennen kuin pamahtaa. Nipsu. Täällä noudatetaan nääs villin lännen lakia. Niin, mutta kun Mitä sinä vielä odotat? Sen kun otat ja pamautat luodin Billin kalloon. Älä ole tyhmä, minulla on vain vesipistooli. Billi kuolee nauruun. Sinulla olisi ollut hieno tilaisuus näyttää, mihin pystyt. Minä näytän. Mistä kiikastaa? Minä olen valmis. Huomenta, Billy. Ihanaa, että tulitte perässä. Katsokaa, mitä tässä on. Voitin korttipelissä. Älä hölpötä. Billi on haastanut muumipeikon kaksintaisteluun. Ja muumipeikko taistelee sinun kunniasi puolesta. Taistelevatko muumipeikko ja Billy minusta? Ihanaa. Minä tiedän. Pelatkaa minusta korttia. Ei käy laatuun. Minulla ei ole pelionnea sinun takiasi. Mietitäänpäs. Katsotaanko kumpi voittaa rodeossa. Niin, se, joka pysyy pisimpään häränselässä, voittaa. Mitäs sanot siihen? Hyvä on, minä suostun. Oh, seis! Älä putoa! Muumipeikko on etevä. Hyvin menee, mutta älä anna härän juosta liian kovaa. Niiskuneiti, älä vitsi jaella neuvoja. Billy on taitava. Muumi, pysy selässä! Rauhoitu hurjimus! Muumipeikko putoaa kyydistä minä hetkenä hyvänsä.
Mitä me voimme tehdä? No jotain tietysti. Hei Myy, varo! Sekin laiska lehmä. Piristyppäs vähän. Myy, ole varovainen! Sonnit suuttuvat, kun näkevät punaista! Anna periksi, Ipana! Hei, et tiedä kuka minä olen. Että mitä? Hei, kuule tyllerö, älä ärsytä Sonnia! Ei, seis, ei saa tulla tänne. Ei saa, pysäytä Sonni. Myy! Ei tässä näin pitänyt käydä. Ei saa tulla, ei. Myy! Pysäyttäkää Sonni. Au! Ohi on. Muumipeikko hoi. Muumipeikko voi! Minä olen kunnossa, mutta miten Billiparan kävi? Pilli, sattuiko sinuun? Herää jo. Niskoneiti, älä ole huolissasi. Miten sinä nyt aiot? Ai, terve. Minä tunnustan, että hävisin. Niskuneiti, voit olla ylpeä tuollaisista ystävistä. Niin, kiitos Muumipeikko, että taistelit minun puolestani. Älä, kaikki katsovat. Viis siitä, minä rakastan sinua. On niin hiljaista, kun lapset ovat poissa. Kaipaan heitä. Minäkin kaipaan heitä. Voi taivas. Tervetuloa kotiin. Hauskaa, että pääsitte turvallisesti takaisin. Tässä ollaan. Me seikkailimme vähän. Muumipeikko oli sankari. Miehen pitää tehdä, mitä miehen kuuluu. Ihan niin kuin sinä olisit muuttunut jotenkin. Meidän poikamme on kasvanut isoksi. Ai niin on. Muumipeikosta on tullut hurja miehekäs. Mutta siitä saan kiittää pikkumyytä. Ja Myystä on tullut vihdoinkin naisellinen. No joo, voi olla niin kai.